Foxilla. Heippa Pocoyo ja Pate. Mitä teillä siinä on? Ai, sarjakuvia. No, siinä on valtavia pelottavia hirviöitä. Hirviöitä! Ne varmaan päästävät myös pelottavia ääniä. Osaatteko te tehdä pelottavia ääniä, kuten hirviöt? No niin kaikki, päästellään hirviöääniä. Se oli hyvin pelottavaa. Mitäs se oli? Leluauto. Oh, luulenpa, että on parempi siirtyä pois tieltä, Pocoyo. Minneköhän se on menossa? Patea taitaa kiinnostaa enemmän hirviöt kuin tuo auto. Auto! Äkkiä, pysy perässä, Pocoyo. Hyvänen. Lelukaupunki. Uskomatonta. Se näyttäisi olevan tehty palikoista. Pate, sinun on pakko nähdä tämä. Sinä rakastat sitä. Te kaksi näytätte ihan jättiläisiltä. Mitä te oikein mietitte? Aivan, Pocoyo on siis apinahirviö. Ja Pate, kauhistuttava lohikäärmehirviö. Hei, odotas hetki, Pocoyo. Pate on oikeassa, Pocoyo. Hän on lohikäärmehirviö ja sinä olet apinahirviö. Okei. Oi! Oikein hyvä, Pocoyo. Mitäs nyt? Jotain pikkuolioita. Oi, hän ei ole nähnyt niitä. Pocoyo ei näe pikkuolioraukkoja, koska hänestä on niin hauskaa olla pelottava. Luulen, että Pocoyo ja Pate pelottavat heitä. No, Pate, odota. Oi, ei. Oi, Pate, riittää jo. Pate, Pocoyo, lopettakaa leikki. Tämä menee jo liian pitkälle. Pate, Pocoyo. Oi, ne pitävät niin paljon ääntä, että eivät kuule minua. Voitteko huutaa, lopettakaa kanssani? Se on ainoa mahdollisuus. Valmis? Lopettakaa leikki! Pocoyo, noissa kumon kaatamissanne rakennuksissa on asukkaita sisällä. Ette näe heitä, koska he ovat piilossa. Katsokaa tuonne, rakennuksen sisään. Näettekö? Te taisitte nyt todella säikäyttää heidät. Ystäviä! He edelleen pelkäävät teitä, Pocoyo. Olette tuhonneet heidän kaupunkinsa hirviöleikeissänne. Teidän täytyy korjata asiat.
Mitä mieltä te olette? Pitäisikö Pocoyon ja Paten uudelleen rakentaa kaupunki? Meidän pitäisi uudelleen rakentaa kaupunki. Upea idea. Niin heidän pitäisi. No nyt on parempi. Palatkaa pikkuoliot. Ei ole syytä pelätä. Sehän on kuin uusi. Paitsi, missä on Pate? Te rakensitte heille myös huvipuiston. Miten kivaa. Pate, sinä olet se huvipuisto. No, tuo on omaperäistä. Hurraa Pocoyo ja Pate. Ja hurraa huomaavaisuus. Heippa, nähdään pian. Taikaesitys.